taas täältä suorasta lähetyksestä, joka oli ikävä viikonlopun jälkeen. Iida, täällä ollaan todellakin kahtelemassa ja kaupunkipeliä. Eli tiedä ja voita peli saadaan käyntiin ja nyt vaihteen vuoksi ihan iikirjaimella ruvetaan kahtelemaan erilaisia suomalaisia kaupunkeja. Mikäli sinä haluat voittaa ensimmäiset 30 €, niin lähde sieltä vaan soittelemaan kohti suoraa lähetystä 0700 030355. Pelilinjoilla sinulle esitellään monivalintakysymyksiä, vastaan niihin oikein ja nopeiten. Käytä puhelimesi numeronäppäimistöä heti kuulemasi äänimerkin jälkeen. Eli laitetaanpa ensimmäiset kierrokset käyntiin ja ensimmäistä kierroksen parasta pelaajaa tässä jo ootellaan. Mikähän se on tämä kaupunki, tämä ensimmäinen kaupunki? Tärkeä sääntö nyt on se, että siellä täytyy olla tasan yksi i-kirjain. Ei